Ehto möllykkätä sinullekin. Haista poika itse. Voin hyvän tähän, eikä sinun nyt siihen ole tarvinnut kuusta. Eikö nyt iso mies pysty pidättelemään yhtä pitempään? Voi helvetti.
ehto möllykkätä sinullekin. Haista poika ite. Voi hyvän tähän, eikä sinun nyt siihen ole tarvinnut kuusta. Eikö nyt iso mies pysty pidättelemään yhtään pitempään? Voi helvetti.
Mm-hmm.